mulla heti laittaa keskivartaloa. Jos ei pysty hyppimään, niin sitten voi tulla sieltä joloalaakin. Ihan siellä varpasilla, ihan kantapää ylös. Vähän minikka vähän liikettä, sinne vähän liikettä. Eikä ne käsi tulee eteen, niin sekin vähän tuo sinne linjoihin lisää. Samalla ilmaa. Oli hyvä kunnon liikettä, sitten tulee viikenä vastaan, tehdään vähän nopeita olkakohdistoja. Jalakastari tulee sieltä riittävän pitkä liikenne. Hyvä sitten kumppanit ottaa muutamia